Erittäin mukavaa perjantaipäivää ihan jokaiselle tasapuolisesti. Minäpäs ajattelin, kuulkaapas, testailla tällaista grandiosa pick one. More of the good stuff. All time classic. Naudanliha, mozzarella ja edamjuusto. Pannu pizza. Tämä toinen 50 nyt kannattaa. Ja sieltä 750 €. Thank you. Ei siellä ainakaan. Ei siellä ainakaan. Ne hommat muuttuvat ihan niin kuin kylläpäs. Kylläpäs se meni. Hitto, meni vähän väärään kurkkuun. Väärään. Korona iski. Väärään kurkkuun. Kartakorona. Ai. Kuka se ennusti taas? Kannatti kokeilla vielä toinen 50. Never give up. Pikkusen pelailemaan, niin tuota. Olin jo nukkumassa. Mä pikkusen nukain ja jätin pyörimään tämän pömpelin tänne Jörgensin betsillä. Tarkoitus oli 200 ottaa, mutta näin ikkäästi. Juu. Siitä niin. Kotitukseen 900 euroa. Tilin saldo nostettavissa. Siitä niin. Käteisvarat 14,48 € ja nostettu määrä on 9 €. Kiitoksia paljon Gargantuunille. Thank you, Garga. Nyt jatketaan. No niin, sittenpäs kuulkaas. Ei kun maistelemaan. Nyt meni Rokin kuva vähän piiloon. No. Maistelemaan. Grandiosa Pick One. More of the good stuff. All time classic. Pannupizzaa. Kyllä. Siitäpäs. Ei kun iäntä kohden. En muuten vielä lait. Huhhuh. Pikkusen kuuma. Hampaan jäljet taisi jää, mutta mä edes kitalaki palaa. Uusi yritys. Pikkusen puhaltelin. No niin. On muuten hyvää. Vaikka tämä nyt tälleen vähän ehkä ulkonäöllisesti ja tämä pinta vähän vaikuttaa tämmöiselle, mitenkin mä nyt sanoisin, hivenen niin kuin latteahkolle. Semmoinen levy vaan olisi tuossa pinnassa. No,
ei kai se niin merkityksellistä ole, millekä näyttää, vaan se, millekä maistuu. Ja täytyy todeta, että tämmöiseksi pakastekiekoksi aika passeli juttu on kylläkin. Ja tässähän voi vielä voittaa lippuja Leijonien MM-peleihin. Kyllä. Arvosanaksi Big One, All Time Classic, pannu pizzalle, luikautetaan 4/5. Todella rapea pohja, niin kuin näkyy, todellakin rapea. Tällä voisi melkein nauloja naulata. Ei nyt se. Almost. Täytettäkin on ihan kohtalaisesti. Tämmönen visuaalinen arvosana voisi ehkä olla hivenen matalempi. Sanotaan 2/5. Mutta muuten kyllä. Ihan soiva peli. Kyllä. Tiedättekö mitä? Questa pizza è veramente buona. Toivottavasti kukaan italialainen ei kuule tätä tai tuota noin. Joo, hei, erittäin mukavaa viikonloppua kaikille. Syökää hyvin, juokaa hyvin, pelatkaa, onnea peleihin kaikille. Suuria voittoja, megalomaanisia bonuksia ja upeita kotiutuksia. Näihin kuvin ja tunnelmiin. Morjentes!